Tänään olisi ensimmäisenä työkohteena tämmönen todella komea rantapetäjä, joka on nähtävästi saanut salamasta iskun. On erittäin vaarallisesti halennut ja aina tuonne 6 metriin asti. Eli todettiin, että on liian vaarallista jättää tähän kesäksi, koska on vielä kallellaan vähän tuonne laituriin päin, niin tänään olisi tarkoitus yrittää se tuohon suuntaan saada kaadettua. Ja ei mitään, minä rupean tästä esivalmistelemaan hommaa, niin kohta jatketaan sitten. Puun tuena ensimmäinen vaihe on oikeastaan nyt suoritettu, eli työntötanko on laitettu taakse. Vähän maa antoi tuossa periksi, niin pistin muutaman tiilen siihen. Ja sitten kunnon tuommoiset kuormansidontaliinat on laitettu tähän puun ympärille ja veetty niin tiukalle kuin mahdollista. Ja alin tietysti nytten siten, että tuohon mahtuu kaatokolot tekemään ja sahaamaan. Ja tein tässä mielenkiintoisen huomion, kun välillä tässä tuulenpuuskia tulee, niin puu kyllä antaa tosi paljon periksi tuosta halkeaman kohdalta. Ja ajatus oli sellainen, että kaataan niin kuin tuolla noitten näkyvien koivujen tuohon vasemmalle puolelle, mutta niin kuin näette, niin on tosi voimakkaasti puu kallellaan tuonne vasempaan ja itse asiassa vähän tuohon laiturin kulmaan, että ajattelin, että lähden nyt siitä, että kunhan saisin puun edes ohi tuosta laiturin kulmasta, eli mahdollisimman vähin vahingoin. No niin, sittenpä seuraavaksi vähän sahaillaan ja palataan taas kohta asiaan. Sinne se pötkähti nurin ja joku varmaan saattoi huomatakin tuosta sahausvideosta, että kaatokolon yläsahausta kun tein, niin laippahan jäi heti jumiin sinne. Eli se on sen merkki, että puu oli tosi voimakkaasti jo menossa kaatosuuntaan. Ja se kyllä kaatui hienosti siihen mihin pitikin. Ja kyllä pitää sanoa, että puun ulko niin kuin näön perusteella, mitä arvelin kuntoon, niin oli kyllä todellinen yllätys. Eli yli puolet on aivan lahoja. Just tuossa vähän vielä kantoo siisti, niin on ihan huttua tämä puu ollut. Et kyllä oli hyvä, että se tuli kaadettua. Mutta tällainen kuormasidontaliinat on nyt helppo irrottaa tuosta. Kahvat aina tietysti kannattaa laittaa tuonne poispäin kaatosuunnasta. Ja puu jäi aika kivasti nyt tuohon jään päälle möllöttämään, että siitä se on helppo lähteä sitten poistamaan.
Nyt lähti. Se oli siinä.